Työvalo. Se on statement. Ja Valomonsterilta morjesta. Nyt tultiin vähän tänne kenttäolosuhteisiin päivittelemään taas uutta tietoa häikäisemättömistä työvaloista. Elikkä mulla on täällä käsissä nyt meidän uutuus Dark Digger työvalo, joka on kaksoisoptiikalla varustettu. Ja tosin tällä hetkellä palaa tällä häikäisemättömällä moodilla. Ja se tuottaa noin 3000 lumenia 5000 kelvinin värilämmöllä. Ja pointti mikä tässä nyt on, miksi tultiin tänne täysperävaunuyhdistelmän perävaunun vierelle tätä hommaa havainnollistamaan, niin työturvallisuudestahan tässä on kyse. Paljon varustellaan työkoneita, kumipyöräliikennettä, vehkeitä. Eikä välttämättä mietitä aina loppuun asti sitä niin kuin käyttötarkoitusta ja kuinka hyvin se voisi toimia, jos se mietitään ihan niin kuin loppuun asti ne asiat. Tässä onkin nyt hyvä havainnollistaa. Me ollaan nyt täällä noin metrin asennuskorkeudessa. Ja käytännössä, jos me nyt kuviteltaisiin, laitetaan se ihan tänne oikeaan paikkaan, eli reunaprofiilin alle. Ja suunnataan se tänne kylkilinja kärryä kohti, tämä valokuvio. Ja ajatus tässä on nyt nimenomaan se, että kun kuljettaja tulee tähän tekemään töitä tähän auton tai perävaunun ympärille, niin käytännössä työvalo ei haittaa yhtään sitä toimintaa ja puuhastelua sen vekottimen ympärillä. Eli sä voit katsoa ihan kohti suoraan tätä valoa ja sä et häikäisty siitä, jolloin sä pystyt tehdä turvallisesti sitä sun työtä ilman, että tulee mitään sellaisia haaveria, että joku vaikka putoaa päälle ja sä et huomaa mitään, kun sä et näe sen häikäisyn takia. Tilanteitahan monenlaisia sattuu ja tapahtuu työnteon varrella monenlaisia vaaratilanteita, mutta ehkä joku pystyy samaistua tähän, että joku vaaratilanne tai sitten ihan jopa työtapaturma olisi voitu ehkäistä sillä, että oltaisiin käytetty häikäisemätöntä työvaloa. Ja se mikä erikoisuus tässäkin työvalossa on, niin tässähän on tosiaan tuplaoptiikka. Ja sitten kun täältä heitetään täysteho päälle, niin sillä me saadaan noin 5000 lumenia käyttöön. Ja se voidaan tästä havainnollistaa, kun pukataan tuosta toinen piuha kiinni. Eli nyt meillä palaa molemmat lohkot, sekä ylempi ja alempi. Ja nythän täältä sitten heijastuu totta kai valoa jo ylöspäinkin. Ja ehkä tässä nyt pystyy vähän havainnollistamaan sitä häikäisyäkin, mikä tapahtuu tällaisella, josta aina kuviteltaan, että tämä olisi perinteinen työvalo. Eli niistä ei ole leikattu ylöspäin lähtevää hajavaloa pois. Tämä on huomioitu tämän valon kehityksessä asennukset myöskin, eli tämä toimitetaan 2 eri jalalla. Täältä löytyy myöskin riippujalka, eli riippukiinnitykseen oleva jalka, jolloin se voidaan kiinnittää tänne profiilien alapintaan kiinni. Tai sitten jos se pitää saada johonkin putken päälle tai ylipäätänsä johonkin kannattimen päälle, niin sitten on myöskin alapuolinen kiinnikin jalka. Silloin käytännössä voidaan asentaa se mihin tahansa. Ja vielä jos havainnollistetaan vähän tätä ylipäätänsä valovoimaa, mikä tässä on, niin kyllähän 5000 mitattua lumenia alkaa olla ja sen verran väkevä, että kyllähän sillä töitä näkee tehdä, mutta missään tapauksessa pienempi valoteho, tuo noin 3000 lumenia, niin se on niin kuin täysin riittävä valovoima tähän lähityöskentelyyn. Että varmasti suoriutuu siitä työtehtävästä, mitä tässä auton ulkopuolella pitää tehdä. Ja eikä se nyt ole pelkästänsä niin, että tämä nyt olisi nimenomaan autopuolelle suunniteltu, vaan sanotaanko näin, että työkone kuin työkone, missä halutaan sitä häikäisyä vähentää, on se nyt vaikka sitten kaivinkonekuljettaja ja siellä edes lapiomies, niin kyllä se nyt tykkää paljon enemmän tällaisen valon edessä tehdä töitä kuin sitten sellaisessa mahdottomassa häikäisyssä. Ja se mikä pitää myöskin muistaa, niin vaikka meillä olisi esimerkkinä
sanotaan nyt vaikka 8000 lumenen valo, niin jos se optiikka on perinteinen, eli sitä lähtee myöskin ihan tuonne taivaalle, harakoille niin sanotusti, niin nehän on vähän niin kuin hukkalumenia tällaisessa käyttötarkoituksessa. Että sitten taas se on asia eriksensä, jos on vaikka metsäkone tai joku muu tällainen. No kyllähän maanrakennuspuolellakin tarvitaan tietenkin sitä hajavaloa, etteihän se niin ole, että hajavalo turhaa on. Että kyllähän mettäkoneissa pitää totta kai puurungot valaista ja ylöspäin saada sitä valoa myöskin, mutta nyt havainnollistetaan tätä nimenomaan häikäisemätöntä työvaloa. Sitten voitaisiin tuosta vilasta vielä, miltä vaikka tuo yksi parkkiväri näyttää. Niin eli parkkivalo on äärettömän siisti. Sieltä löytyy tää valkoisen lisäksi sitten myöskin punainen ja keltainen parkki. Ja tarkemmat speksit löytyy sitten valomonsteri.fi ja Dark Dicker, kun kirjoittaa sinne hakusanaksi, niin löytyy sitten lisää teknisiä tietoja.